Tätä on ilmoitettu sanoma sinulle tätä tilaisuutta, mutta mäkin tarvitsen sanomaa ja sanomaa taivaasta, sanomaa Raamatun lehdiltä, ja sen tähden sanoinkin tällä tavalla, että sanoma meille, niin pääsen siihen mukaan. Tarvitsen, ja Jumala voi antaa sanansa kautta. Hän on antanut monta kertaa ihan sisäisestä maailmasta tullutta sellaista, mitä ei itse osannut ollenkaan odotellakaan tapahtuvaksi. Ja nämä tällaiset asiat ovat nyt sellaisia asioita, jonka piiristä olemme tulleet tänä päivänä, että ne luotaavat arkipäivän todellisuuteen, elämän karkean kohtaan loppujen lopuksi. Mehän elämme tänä päivänä sellaista hyvin väkivaltaista ja saastaista aikaa ja kaikkien harhaoppien rehoittaessa meidän ympärillämme ja mielettömyyksiä monenlaisia. Mutta nämä eivät ole tulleet yllätyksenä Jumalalle ollenkaan, ei. Jumala tiesi nämä aikoja sitten, ja tässä haluan joitakin näistä asioista käsitellä ja julistaa näistä. Evankeliumi Luukkaan 21. luku, siitä jos sitä ajattelee, niin siinä on sanomaa seurakunnalle heti alussa. Sitten siinä kerrotaan hyvin voimakkaasti luonnon voimien jylläämisestä, sodista ja kaikista tällaisista. Sitten on jälleen useita jakeita seurakunnalle. Sitten on yksi jae historian lehdiltä toteutunutta tosiasiaa. Ja pätkä on vihan ajasta, siitä ajasta, kun me olemme jo pois taisteluista. Arkipäivät ovat päättyneet ja sapotin lepo on meille alkanut, niin kuin Raamattu sen meille lupaa. Ja lopuksi jälleen puhutaan seurakunnalle, ja mä luen täältä Luukas 21, jakeesta 28-34. Mutta kun nämä alkavat tapahtua, niin rohkaiskaa itsenne ja nostakaa päänne, sillä teidän vapautuksenne on lähellä. Ja hän puhui heille vertauksen. Katsokaa viikuna puuta ja kaikkia puita, kun ne jo puhkeavat lehteen, niin siitä te näette ja itsestänne ymmärrätte, että kesä jo on lähellä. Samoin te myös, kun näette tämän tapahtuvan, tietäkää, että Jumalan valtakunta on lähellä. Totisesti minä sanon teille, tämä sukupolvi ei katoa ennen kuin kaikki tapahtuu. Taivas ja maa katoavat, mutta minun sanani eivät katoa. Mutta pitäkää vaari itsestänne, ettei teitä sydämiänne raskauta päihtymys ja juoppous, eikä elatuksen murheet, niin että se päivä yllättää teidät äkki arvaamatta. Ja luetaan vielä vaikka jae 36. Valvokaa siis joka aika ja rukoilkaa, että saisitte voimaa paetaksenne tätä kaikkea, mikä tuleva on, ja seisoaksenne ihmisen pojan edessä. On alkanut tapahtua. Meidän elämässämme menneenä aikoina on alkanut tapahtua jotakin sellaista, joka päättyy iankaikkisen elämään tai Jumalan yhteydessä tai sitten iankaikkinen ero Jumalasta. Me valitsemme itse tämän tilanteen omalla kohdallamme, kumpi on meidän osaamme iankaikkisuudessa. Jos tätä puhetta jollain tavalla otsikoisin, niin laittaisin jo tuollaisen otsikon tämän sukupolven aikana. Ja täytyy jotakin mainita tästä sukupolvesta, mitä Raamattu tarkoittaa näistä asioista, kun on kysymys. On kysymys sukupolvesta, joka syntyi vuonna 1948, kun Israel itsenäistyi. Ja siitä, kun menemme sukupolven mitään 80 vuotta eteenpäin, tulemme 2028 vuoteen. Tämän ajan lopputapahtumissa me nyt olemme, ja valtavia asioita on alkanut tapahtua, ja vielä valtavampia tapahtuu. Ei suinkaan kaikki ole hyvää ollenkaan, mutta Herra on kansansa kanssa. Ne, jotka tietävät sydämessänsä, että hän elää, niin hän on myöskin näinä päivinä meidän kanssamme aivan varmasti. Se on lohdullista tietää, että antaa turvan meidän elämässämme. Kun ajattelen kaikkea sitä, mitä
tuleva on. Me käsittelee muutamaa asioita, vähän tuollaisia, eikä kaikki eivät tykkääkään tällaisesta. 17.8.2019 tuli sellainenkin tieto, että Pohjois-Korea maksaa ohjuskokeensa itse tehdyillä Amerikan dollareilla, eli väärällä rahalla tekee noita kokeita. Ja niin huippuluokka Amerikan dollarit, että ei just ja just saavat selville asiantuntijat, että se on väärää rahaa. Mutta sille ei mitään mahdeta valtiollisesti, kun on tuollaisesta valtiosta kysymys. Sitten on erilaiset aseet kysymyksessä, ja niitä lähde yksilöimään ollenkaan, mistä on kysymys. Niistäkin voimme lukea ja kuulemme uutisten kautta ihan tarpeeksi. Kiina teki sitten sellaisen päätöksen, yksi kaksi vaan, vuonna 2018. Kiina julisti eteläisen Kiinan meren itselleen, jättäen vain kapeita rantakaistaleita muille valtioille. Ja kun on tuollaisesta jättivaltiosta kysymys, atomiasevaltiosta, niin mitä siinä on muuta sanomista? Kuka nostaa sotaa, kun on kysymyksessä atomisota erikoisesti, niin lähtee sotimaan. Ja sen tähden tuollainen valtio tekee tänä päivänä asioita, jotka ovat ihan järjettömiä. Ei hän ole ainoa tuo valtio, vaan niitä on ympäri maailman. Venäjä tekee samoin eri kohdissa. Hänellä on oma aseistuksensa. Ja kun tällaisia asioita ajatellaan, niin nyt on liian monta tasapainotonta, psyykkeeltään voisi sanoa melkein maallikkona, häirintynyttä valtion johtomiestä johdossa. Me tiedämme, että tällaisista ei ajan mittaan hyvää seuraa. Kaikki tämä jouduttaa sodan puhkeamista, sen sodan puhkeamista, jota kaikki, ainakin Jeesusta tuntemattomat ihmiset, pelkäävät, enemmän tai vähemmän. Mutta meille, jotka olemme elämämme Jeesukselle antaneet, meille sanotaan koko ajan, nostakaa pään, valtava asia. Nostaa pään, niin kuin tietää, että Jeesus elää. Hän on ylkänä meidän kanssamme, kun me olemme karissan morsian, kun kilvoittelemme uskon jaloa kilvoitusta. Kiina ottaa myös strategisesti tärkeitä paikkoja, kuten Hongkongin, Taiwanin, Etelä-Kiinan meren, niin kuin mainitsimme äsken. Tämä kaikki jouduttaa omalta osaltaan lisää paineita tuollaisen sodan syttymiseen. Mä en tässä vaiheessa vielä sano, mikä tuo sota tulee olemaan ja millä tavalla se ilmenee ja minkälainen taitekohta se myöskin historian lehdillä jossain vaiheessa tulee olemaan. Siirryn toisenlaiselle alueelle pois näistä sotajutuista. Nyt eletään sellaista aikaa, että demokratiat, jossa me olemme eläneet ja kiitämme Jumalaa, että me olemme saaneet asua hyvinvointivaltiossa, demokratian hallitessa ja kaikki on ollut tasapainossa. Mutta nyt ei ole hetkeen enää ollut. Kun seuraamme tilannetta, niin toteamme tällaisen asian. Demokratiat ovat horjuneet ja niitä tarkoituksella horjutetaan, määrityt piirit horjuttavat sen tähden, että diktatuuri on tulossa. Sinä päivänä, kun EU alkaa muuttua kymmenvaltion liitoksia maailman historian jyrkimmäksi diktatuuriksi, niin sitä kohti olemme menossa. Tätä myöskin hyvin pankkimaailmoissa olevat kommellukset ja ongelmat, jotka seuraavat toinen toistaan. Ja suuretkin pankit, jos ei ihan vielä romahtaneet ole, niin eivät aina tiedä, mitä pitäisi tehdä ja millä tavalla olisi tehdä. Nämä kaikki jouduttavat myöskin pedonmerkin tuloa, niin kuin Raamattu kertoo meille. Nyt on jälleen sellainen asia, valtavan hieno asia. Pedon merkin ja luvun kanssa. Meillä, jotka uskomme Herraan Jeesukseen, ei ole tarvitse olla mitään tekemistä. Koska Raamattu ilmoittaa sellaisen asian, että oikeastaan se vihan aika, josta Raamattu lupaa meidät pelastaa, se on alkaa siitä, kun pedon luku ja merkki astuu voimaan. Ei tarvitse
kilpuilla sellaisen asian kanssa, tuleeko tuo merkki 7 viimeisen vuoden alussa, keskivaiheella vai missä se tulee. Ei sillä ole mitään väliä, missä se tulee, koska siitä silloin meidän lähtömme myöskin tulee. Me pääsemme muuttamaan pois tästä vajavaisuuksien maasta. Se ei kuulu seurakunnalle. Se kuuluu tyhmälle neitselle, joka ei ollut valmiina silloin, kun Jeesus tuli. Tällaisesta asiasta on kysymys. Tänä päivänä myöskin ollaan hyvin voimakkaasti sellaisen asian kanssa tekemisissä, että Raamatun totuutta julistavat alkavat joutua ongelmiin monissa eri tilanteissa. Ja Raamattu on tarkoitettu kuitenkin, että se julistetaan niin kuin se on kirjoitettu loppuun asti. Nyt vain seulotaan tälläkin hetkellä niitä, jotka haluavat totuutta julistaa ja kuka ei halua totuutta julistaa, vaan alkaa pyöristää. Mutta tietysti tässä taitoa tarvitaan. Ei riitä, pidä haastaa kenenkään. Ei se ole Jumalan tahto. Mutta Jumala antaa viisautta näissä asioissa ihan tarpeeksi, että voimme mennä eteenpäin. Sitten on tämä uskonnollinen ala ja alue maailman kansojen keskellä ja meidänkin kansamme keskellä. Tällaisen asian, joka tuli myöskin lehdessä, oli 17.8.2019. Jehovan todistajien joukossa niin Amerikassa kuin Suomessa on korkeimman johtohenkilöitä jo haastettu oikeuteen pedofiiliasta. Ja sehän on tietysti ihan oikein. Kauhea tuollainen pedofiilia. Mutta siinä on kuitenkin sellainen asia, että Raamattu osoittaa meille hyvin selvästi sellaisen asian, että tästä ei päästä ulos ennen 1000-vuotista valtakuntaa. Maailma ei siitä pääse. Koska se, mikä tuleva on, Antikristus ja väärä profeetta, kun hallitsevat maanmultien päällä, niin silloin tapahtuu kulissien takana mitä tahansa. Ja siinä aikana oleva valtiollinen johto ja tämä uskonnollinen johto Porttokirkossa, niin se sallii uskomattomia asioita pinnan takana, koska se on itse sen hengen valtaama. Ei sokea voi sokeaa taluttaa. Ja nyt kun tätä ajattelemme, niin mistä tämä tällainen Porttokirkko tulee? Sehän on hyvin voimakkaasti jo nähtävissä. Jakaantuminen on jo selvästi meidän edessä. Mistä tällainen tulee? Yleismaailmallinen ekumeenia, johon ovat tänä päivänä minun tietääkseni enemmän tai vähemmän kaikki kirkkokunnat jo menneet. Ehkä joitakin yksilöitä puuttuu vielä. Mutta sinne ne menevät ja siitä tulee tämä Porttokirkko, jonka sisäisessä kuohunnassa on heidän lakiensa mukaan pedofiilia sallittua, ei julkista, mutta sallittua. Ja sitä tulee tapahtumaan niissä kuvioissa. Koska silloin on hallitsemassa Antikristus ja väärä profeetta. Ja kukaan ei voi nousta heitä vastaan, koska silloin on tuo pedon luku ja merkki voimassa. Ja he tekevät niin kuin he tahtovat. Ja Raamattu kertoo hyvin voimakkaasti, mitä tapahtuu noin vuosina. Mutta kiitos Jumalalle. Toisessa korintolaiskirjassa sanotaan, että vihollisen juonet eivät ole meille tuntemattomia. Vaan Pyhä Henki antaa ymmärrystä, yksinkertaiselle ymmärrystä. Ei minullakaan olisi tänne mitään asiaa, ellei tuota yhtä sanaa olisi, että Pyhä Henki antaa yksinkertaiselle ymmärrystä. Siihen perustuu kaikki. Mutta sitten jos on liian moninkertainen, liikaa itsensä luottava, liikaa opiskellut, liikaa tietoa, alkaa paisua, ei enää Pyhä Henki pystykään ehkä antamaan. Ja silloin tulevat ongelmat tällä alueella hyvin voimakkaasti. Totisesti valvokaa ja rukoilkaa. Se on Raamatun kehoitus, mutta se on turva meille. Ei ole rukouksen valtavuudesta tai sellaisesta
sujuva sanaisuudesta tai tällaisesta kysymys ollenkaan, vaan että se rukouselämä on kunnossa kaikki valtiaan Jumalan kasvojen edessä. Silloin, jos nämä asiat ovat tällä tavalla kunnossa, niin silloin me tiedämme myöskin sen, että illalla, kun alkaa uni tulleen väsyttää kovasti, ei meidän tarvitse rukouksella väsyttää fyysillistä olemustamme enää siinä vaiheessa. Me voimme käydä yövuoteelle ja sanoa, Herra ole hiljaa, sinun käsisi minä jätän nyt itseni ja hyvää yötä. Nukuttaa hyvin ja voidaan nukkua, sillä meidän henkemme valvoo, kiitos Jumala. Meillä on uskottu sellainen pyhähengen läsnäolo ja vaikutus sisäiseen maailmaan, että se rukoilee silloin meidän puolestamme. Se antaa silloin meille viisautta ja kaikkea, kun me tarvitsemme sitä ajan taisteluissa ja ahdistuksissa, jotka meitä kohtaavat. Ja kun ihmiset ovat joutuneet ja tulevaisuudessa joutuvat vainoihin, niin silloin on tämä pyhähengen läsnäolo. Kiitos Jumalalle, se on todellinen. Koska Jeesus elää ja hän on luvannut olla meidän kanssamme joka päivä. Nyt on tästä sodasta kysymys. Mainitsen jotakin ehkä tästä. Seuraava sota, joka tulee olemaan historian lehdillä. Emme tiedä, missä se on vielä. Israelissa voi olla jonkinlaisia sotakahakoita tai sellaisia lyhytaikaisia taisteluja, mutta en tarkoita sellaisia ollenkaan, vaan sellaista voimakkaampaa, isompaa sotaa, jossa käytetään todella raskaista aseistusta. Kun tällainen tapahtuu, niin siitä alkaa sellainen aikajakso, jolloin asiat alkavat vyöryä eteenpäin. Tapahtuvat seuraavat toistaan niin, että saamme vain seurata sivusta, mitä tapahtuu. Ja kiittää Herraa siitä, että on lupaukset voimassa niin kauan kuin maan päällä seurakunta on ja kilvoittelemme täällä. Pelastus kestää ja Jumalan sana on voimassa noissakin hetkissä. Voimme vain todeta sen, että profetiat toteutuvat meidän silmien edessä. Tapahtuuko sitten mitä tahansa, hallinta on joka tapauksessa maan päällä. Jumalalla ja niin kauan kuin seurakunta on maan päällä, niin sitä ei tuonellan vallat voita. Vaikka näitä rukoushuoneita tai tällaisia kokoontumispaikkoja poltettaisiin, ei siellä mitään merkitystä ole. Se pyhän hengen temppeli, joka meissä on sisäisesti, niin siitä on kysymys. Siihen ei pysty kukaan, ei pysty tuli, ei pysty sota, eikä mikään. Korkeintaan voivat lähettää meidät kotia Herran luokse, ei sen kummempaa. On tällaisia asioita, että missä mahdollisesti tuollainen asia toteutuisi, tuo sota. Ei se ole Lähi-idässä, uskon tällä tavalla. Tutkin tätä ja en sano Herran sanana näitä asioita ollenkaan, vaan omien tutkimusteni ja vaikutusteni piiristä. Ei se ole Kashmirissa, ei se ole Australiassa, ei se ole Afrikassa. Eikä se ole Itämerelläkään nähtävästi ja toivottavasti, joka on meitä lähellä ja jossa on suuria sotaharjoituksia pidetty. Kaikki suuret sotilasmahdit ovat siinä olleet. Ja en oikein usko, että se olisi Pohjois-Koreassakaan. Se on liian tuntematon paikka tai tunnettu paikka, sanotaan näin päin. Sitten on sellaisia paikkoja, kuin mainitsin tuossa, että Kiina otti Etelä-Kiinan meren noin vain omalla päätöksellään yksinäisesti ja hallitsee sitä tänä päivänä ja aina suuriin sotiin asti, se ei siitä luovu koskaan. Venäjä otti Krimin omiin tarkoituksiinsa, eikä luovu siitä, ei auta pakotteet eikä mitkään, koska järjestelmät ovat sellaiset, että ne kestävät myöskin. Sitten on sellainen kuin Grönlanti. Todennäköisesti Amerikka tulee ottamaan Grönlannin itselleen. Minkä tähden?
sen tähden, että sen sijainti on valtava tukikohdalle ja tällaiselle. Ja sitten se on siinä mielessä myös, että pohjoisella jäämerellä on valtavat rikkaudet pohjassa, joka on näistä lukenut ja niistä on tietoa saatavissa kyllä. Siellä on kaasua, siellä on öljyä, siellä on kultaa, jalokiviä, kaikkea valtavat määrät pohjoisen jäämeren alla. Nyt sitä on jo pitkän aikaa pinnan alla. Valtiot ovat jakaneet alueita, minkä verran itse kukin siitä saa. Ja nyt Amerikalla on ehkä kaikkein vähiten kansainvälisten merilakien oikeutusten mukaan osaan tuolle rikkauksiin. Mutta joka omistaa tämän Grönlannin, se saa jättiosan, sanoisinko tällä tavalla, niistä rikkauksista. Ja nyt sen omistaa Tanska tällä hetkellä. Mä uskon, että ei kauan omista. Nyt sitä on rahalla yritetty ostaa tuota Grönlantia, mutta Tanska ei myy sitä. Nyt painostus lisää pinnan alla koko ajan ja jos ei mitkään muut konstit auta pinnan alla, niin sitten se otetaan väkisin jossain vaiheessa. Ja kun tämä tapahtuu, niin silloin uskoisin, että silloin olemme sellaisen kahakan kanssa tekemisissä, että silloin on mahdollista, että historian lehden tapahtumat alkavat vyöryä, iso pyörä alkaa pyöriä nopeammalla tahdilla kuin tähän asti. Nythän me olemme odottaneet, mitä erilaisia asioita ei sitä ole tapahtunut. Nyt mä menen tämän ajan voittamiseksi tällaiseen asiaan. Jumala on ihmeellinen Jumala, kun hän näitä asioita säätää. Me muistamme Raamatusta sellaisen kuin Niiniveen tapahtumat. Joona julisti Niiniveelle tuhoa vielä 40 päivää ja Niiniveen tuhotaan. Ja sitä ei tuhottu. Kului 120 vuotta ennen kuin se tuho tuli Niiniveelle. Ja sitten 8 vuotta ennen sitä tuhoa, todellista tuhoa, Nahum profeetta ilmoittaa tuosta tuhosta uudelleen ja varoittaa kansaa. Nyt me olemme Suomessa ja Pohjolassa kokemassa ihan samaa asiaa. Jumala on sanassansa ilmoittanut näistä asioista hyvin voimakkaasti. Ja nyt viime aikoina olemme jo tunnistaneet sellaisia asioita. Raamattu puhuu ja se puhuu Suomelle, ei ihan suoraan. Ei sano nimeä eikä näin selviä asioita, mutta kun Raamattua näiltä avoilta enemmän tutkii, niin se avautuu tuo asia ja se on ilmoitettu Jesajan kirjassa, Sakarian kirjassa ja ilmestyskirjassa, mitä tulee tapahtumaan, ja Suomi on siinä mukana myös. Mutta nyt mä menen tällaiseen asiaan, että Jumala on ilmoittanut ennen vähän näitä tapahtumien toteutumista, niin ihan meidän päiviemme profeetioiden kautta, ja profeetoimisen kautta, mistä nyt sitten onkaan kysymys, sen mitä tuleva on. Hän antaa varoituksen vähän ennen kuin se tapahtuu, vaikka se on Raamatun lehdillä ollut sadat ja tuhannetkin vuodet jo. Mulla on tässä nuoren naisen näky vuodelta, norjalaisen naisen näky vuodelta 1968, yli 50 vuotta sitten, mutta meidän sukupolvemme aikana tapahtunut asia. Tämä nainen, tämä on meille monille tuttu profeetia, mutta mä tuon tästä julki asioita, jotka ovat toteutuneet, ja me voimme vain ihmetellä, miten Jumala on varoittanut meitä. Täällä sanotaan ensimmäisen asian, että aivan ennen Jeesuksen paluuta ja koettelemusten alkua koemme liennytyksen ajan, jollaista ei koskaan ennen ole ollut. Tulee rauha ja tämä rauha kestää pitkään. No nyt tämä rauhan aika on alkanut jo loppua. Olisiko se tuollainen 70 vuotta sodan jälkeen ollut rauhan aikaa hyvin voimakkaasti. Miten voimakkaasti toteutui toisen maailmansodan aikana tällainen asia.
toinen kohta, jonka tämä nainen on profetoinut. He eivät tule kuuntelemaan synnistä ja armosta, laista ja evankeliumista, katumuksesta ja parannuksesta. Tilalle tulee toista laatua oleva julistus. Me elämme todella tätä päivää todeksi. Ei hyväksytä tänä päivänä sitä, mistä Raamattu puhuu, joka olisi todellakin julistettava. Mutta ne, jotka haluavat julistaa, niin joutuvat tämän kanssa taistelemaan. Kolmas. Ristin ottamisen ja Jeesuksen seuraamisen julistuksen sijalle tulee viihde, taide ja kulttuuri sinne, missä pitäisi olla herätys, hätä ja parannuskokouksia. Voidaan varmasti jokainen, joka Kristusta seuraa, allekirjoittaa tämänkin, miten tosiasia on kysymyksessä. Neljäs. Ihmiset tulevat elämään niin kuin naimisissa olevat olematta naimisissa. Yhteen muuttaminen ennen avioliittoa lisääntyy suuressa määrin. Tämä tapa tulee hiipimään kristillisiin seurakuntiin. Ja tätä ei vastusteta aktiivisesti. Sitten mainitaan myös homoudesta jotakin. Myös synti luontoa vastaan suvaitaan. On viides. Kuudes on täällä tällainen. Sukupuoliyhdyntäkohtauksia tullaan näyttämään, kaikista intiimimmät asiat, jotka kuuluvat avioliittoon, näytetään ruudussa. Niitä on tänä päivänä ruudussa, tietokoneen ruudussa, TV-ruudussa, kännykkäjen ruudussa. Kaikki on täynnä tätä profetiaa. Seitsemäs. Kansaa köyhistä maista virtaa Eurooppaan. He tulevat myötä Skandinaaviaan ja Norjaan. Kansa ei pidä siitä, että he ovat täällä ja kohtelee heitä kovasti. Eikö tämäkin ole totta? Kun Välimerellä parisen viikkoa laiva seilaa edestakaisin merellä täynnä pakolaisia, rantasatamat eivät ota vastaan, länsimaiset hyvinvointivaltiot eivät ota vastaan. Voiko tämän voimakkaammin toteutua tällainen profetian sanoma? Tässä oli 7 asiaa, mutta niitä on 8. Ja 8 löytyy tältä kirjoituksen alkuosasta. 3. maailmansota syttyy tavalla, jota kukaan ei ole odottanut, ja odottamattomalta suunnalta. Ja me olemme yhtä valmistautumattomia kuin olimme huhtikuussa 1940. Sillä tuota arvuuttelin äsken, missä se mahtaisi olla se kahakka, joka aiheuttaa mutta tämän 3. maailmansodan syttymiseen, mutta sellainen lyhyt aikajakso on kuitenkin kysymyksessä, että kun tällainen kahakka tulee, olko se Grönlannista riita tai mikä tahansa, niin se pysähtyy, siitä ei ala suoraan 3. maailmansota. Mutta äärettömän lyhyt aika, voi olla vain viikkoja tai kuukausia, kun alkaa. Mutta ei kuitenkaan suoraan, tällaisia viitteitä on olemassa. Sitten on toinenkin sellainen, johon en lue siitä ollenkaan, vaan viittaan siihen. On se, jonka me tunnemme, venäläisen sotilaan profeetia vuodelta 1984. Kaikki nämä tällaiset asiat, tämä norjalaisen naisen näkyy ja sitten tämä 84 tullut profeetia venäläisestä sotilaasta, Suomen pohjoisosan miehityksestä, ne kaikki kuuluvat tähän samaan. Ja nyt on sellainen asia kysymyksessä, että kun tämä nyt on lainausmerkeissä Grönlannin mahdollinen kahakka tapahtuu. Siitä alkaa toteutuminen, tämä venäläisen sotilaan profeetian toteutuminen. Nyt näissä molemmissa voimakkaissa profeetioissa on samat asiat kysymyksessä. Se, että Suomea tullaan kurittamaan ja rankaisemaan, se on synnintielämän ja saastan seurausta, jonka keskellä me olemme eläneet jo jonkun aikaa.
jota venäläisen sotilaan profeetia puhuu, ihan samoista synnistä, samoista seurauksista, kaikesta tällaisesta. Ne käyvät hyvin yhteen. Sitten mä luen tällaisia Raamatun paikkoja kuin Jesaja 60 alusta. Nouse, ole kirkas, sillä sinun valkeutesi tulee, ja Herran kunnia koittaa sinun ylitsesi. Sillä katso, pimeys peittää maan ja synkeys kansa, mutta sinun ylitsesi koittaa Herra, ja sinun ylläsi näkyy hänen kunniansa. Tässä on niin merkillinen Raamatun paikka, että eräs Raamatun käännös on tullut kirkon Raamatun käännös vuodelta 1992. On tuhonnut sanoman lähes täydellisesti, mitä nämä jakeet sisältävät. Se on kääntänyt tällä tavalla tämän. Nouse, loista, kirkkaana Jerusalem. Siihen jäänyt muuta kuin sanomaan kuin Israelille oleva sanonut. Kaikki muu oli riisuttu pois. Ja kuitenkin tässä 33-38 käännöksessä puhutaan valtiolle, seurakunnalle, yksilöuskovalle, kaikki nämä samat varoitukset, mutta myöskin lupaukset, ihmeelliset lupaukset. Pimeys peittää maan, mutta sinun ylitsesi koittaa Herra. Sinun ylläsi näkyy hänen kunniansa. Me tulemme elämään lähiaikoina juuri tätä aikaa. Pimeys on laskeutunut Pohjolan ylle. Meidän maamme yllä on sellainen pimeys, että minä taaksepäin sitä muista, vaikka olen jo tällaisessa iässä. Mutta kiitos Jumalalle. Morsiusseurakunnan yllä näkyy hänen kunniansa ja kirkkautensa. Hän valvoo kaikki nämä asiat. Tämä käännös on voimassa. Ei siis ole mihinkään kadonnut. Sakarian kirjan 6. luvussa, 2 jaetta, 6. ja 8. jae, 6. lukua. Ne, joiden edessä on mustat hevoset, lähtevät pohjoiseen maahan, ja valkeat lähtevät niiden jäljessä, täplikkäät lähtevät eteläiseen maahan. Sitten hän huusi minut ja sanoi minulle näin, katso, ne, jotka lähtevät pohjoiseen maahan, saattavat minun henkeni lepäämään pohjoisessa maassa. Kiitos Jumalalle. Mustat vaunut ja valkeat vaunut tulivat peräkkäin, ovat täällä. Ja nyt olen itse kokenut tällaisen hetken omassa elämässäni. Kun kävin tuolla helluntai-kansan keskellä Jämijärvellä syyskonferenssissa, siunattu konferenssi. Se oli päivä, joka osoitti sen, että se oli nuorten esimarssi herätyksemme keskellä. Kiitos Jumalalle. Siellä koin tällaisen Jumalan edessä, että nyt me olemme katselleet tähän asti sen, mitä pimeys saa aikaan, kun se laskeutuu ja sitä ei vastusteta. Mutta nyt valkeat vaunut ovat lähteneet liikkeelle. Ne ovat tulossa, kiitos Jumalalle. Ja Raamattu osoittaa valtavan hienosti tämän asian, että vaikka meidän kansamme keskellä pimeys vallitsee ja kaikkea tällaista on, niin on valkeat vaunut, jotka hallitsevat tilannetta. Mä en tiedä, miten se on mahdollista, mutta Jumalalle on kaikki mahdollista. Kiitos Jumalalle ja haluan luottaa tällaiseen Raamatun sanomaan. Kaikki nämä käyvät niin hyvin yhteen, että täytyy ihan ihmetellä, minkälainen rakennelman Jumala on saanut aikaan. Sitten on ilmestyskirjan 6. luvussa 6. jae. Ja minä kuulin ikään kuin äänen niiden neljän olennon keskeltä sanovan koiniksi mitta nisuja yhden denaarin ja 3 koiniksia ohria yhden denaarin, mutta älä turmele öljyä, äläkä viiniä. Edellisessä jakeessa puhuttiin mustasta hevosesta ja sen kädessä olevasta vaarasta. Aina on tuo musta hevonen, mutta kiitos Jumalalle on tuo kielto Jumalalta, älä turmele öljyä, äläkä viiniä. Ja tämä tulee olemaan meidän kansamme turva sinä päivänä, kun pimeys pimenee, pimeä laskeutuu synkemmin ja synkemmin meidän kansamme ylle. Silloin Jumalan lupaukset loistavat kirkkaana ja hänen kunniansa näkyy hänen kansansa päällä. Niiden päälle, jotka totuutta julistavat ja seisovat muurin aukossa sillä tavalla kuin kirjoitettu on. On se ihmeellistä, että kun Jesajan kirja 60
700 vuotta ennen Kristuksen syntymää. Sakarian kirja 550 vuotta ennen Kristuksen syntymää. Ja tuo ilmestyskirja 6 noin 890 vuotta Kristuksen syntymän jälkeen. Kaikki käyvät yhteen ja sitten nämä kaksi voimakasta todellista profeettia käyvät yhteen. Ne toteutuvat meidän silmien edessä. Kun tulee nälkä tähän kansamme keskelle, kun markettiemme myllyt tyhjenevät, niin tietäkää se, että se on synnin seurausta. Mutta Herra pitää kansastansa huolen ja siinä sivussa myös kansa, jumalaton kansa ei sinänsä tuoudu, vaan sekin tulee paremmin toimeen. Ihan Jumalan kansan siivelle sanoisi tällä tavalla. Pyhän Hengen toiminta, hallinta Jumalan maailmoista, se on meillä edessä. Ja se antaa meille tuen ja turvan kerta kaikkiaan. Kun me uskon jaloa kilvoitusta kilvoittelemme tässä maassa, jossa me elämme, niin ystävät, lupaukset lientävät eteenpäin koko ajan. Meillä on parempaa edessä. Kannattaa pitää usko Jumalaa. Kannattaa taistella. Kannattaa ryhdistäytyä. Laittaa olkaa kuorman alle tietäen, että hän jo vie alkamansa työn päätökseen meidän kohdallamme, jotka taistelemme. Ja lopputulos on tämä. Me saamme lähteä. Meidät temmataan tuuliin ja pilviin. Ja täällä Jesaja kirjoittaa ihan samassa luvussa tuota 60 lukua. Silloin kun me olemme perillä, niin tällaiset sanat kuuluvat meille. Ei kuulu enää väkivaltaa sinun maassasi, ei tuhoa, ei turmiota sinun rajaisi sisällä. Ja sinä kutsut pelastuksen muuriksesi ja kiitoksen korkeksesi. Ei ole enää aurinko sinun valonasi päivällä, eikä valaise sinua kuun kumotus. Vaan Herra on sinun iankaikkinen valkeutesi ja sinun Jumalasi, sinun kirkkautesi. Ei sinun aurinkosi enää laske, eikä sinun kuusi vajene, sillä Herra on sinun iankaikkinen valkeutesi ja päättyneet ovat sinun murheesi päivät. Halleluja, ihmeellinen lohduttava Jumala ja hänen sanansa. Kaikkein tärkein asia, minkä ääressä me voimme olla tänä päivänä, on se, että on asiat kunnossa Jumalan kanssa. Että on elämässäsi päivä, jolloin tiedät, että annoit sillä hetkellä elämäsi Jeesukselle ja sen jälkeen olet seurannut häntä. Oletko tällaisen ratkaisun tehnyt omassa elämässäsi? Jos et ole tehnyt, niin nyt on pelastuksen päivä, nyt on ratkaisun aika. Tee siis ratkaisu nyt. Miksi viivyttelet? Hetken aikaa odotamme. Rohkaise mielesi, tule Jeesuksen tykö. Anna merkki itsestäsi, julistetaan synnit anteeksi ja saat uuden elämän. Sen ihmeellisen uudesti syntymisen kautta, josta Raamattu puhuu. Joo, rakas taivaallinen Isä, me haluamme kantaa toinen toistemme kuormaa. Näin olet kehoittanut sanassasi meitä tekemään. Jeesus, tiedät, mitä näiden kohotettujen käsien taakse kätkeytyi. Jeesus, Jeesus, sinun puoleesi me käännymme, sinun puoleesi me huudamme, Herra. Armahda, auta, kaikki se elämän tuska, mikä ihmisen elämään voi kätkeytyä ja sisältyä. Jeesus, ihmisen tien kulkeneena, sinä tiedät ja ymmärrät ja voit väkevästi auttaa. Sen tähden me julistamme voittoa sielun, hengen ja ruumiin alueella, rakas Jeesus. Kiitos, että sinä olet voimallinen, väkevä Jumala, auttava Jumala, iankaikkinen Isä, rauhan ruhtinas. Kiitos, että annat rauhan tämän levottoman maailmanajan keskellä meidän sydämiimme. Jos se on järkkynyt, niin Herra, anna rauhasi laskeutua kuin virta ihmisen sydämeen. Niin, että hän iloitsee siitä, mitä sinä olet tehnyt, rakas Jeesus. Herra, tämäkin Istanbulin maanjäristys me kannamme sinun eteesi. Maapallo on täynnä enemmän ja vähemmän isompia ja pienempiä maanjäristyksiä. Mutta Herra, nyt on tämä julkituotu suusanallisesti
sen tähden rukouksen käsivarsin kannamme tätä asiaa, Jeesus sinun eteesi. Armahda niitä ihmisiä, jotka tuossa kaupungissa asuvat. Anna vielä armon aikaa. Herra, anna armon aikaa tänne uskovat, jotka asuvat Istanbulissa. He voisivat vielä kertoa, tässä on tie sitä käyttää. Usko Herra Jeesukseen, niin sinä pelastut. Oo Jumala rakas, kiitos, että sinä haluat armahtaa, haluat auttaa meitä niin kauan kuin maan päällä olemme, kun huudamme vain sinun puoleesi. Rakas Jeesus, kiitos, että koskettelet sairaita tänä päivänä. Vaikka täällä erikoisesti nyt rukoilla sairaiden puolesta, mutta Herra, tuomme joka tapauksessa. Sinä olet luvannut olla kansasi parantaja. Herra, sinun haavaisi kautta me olemme parantuneet. Kiitos, että Pyhä Henki Jumalan kolmantena persoonana liikkuu tässä huoneistossa. Tekee sen tehtävän, mihin meillä ei ole valtuuksia, eikä meille kuulukaan. Kiitos Jeesus tuosta ihmeellisestä ensimmäisestä puolustajasta. Halleluja. Kiitos vapahtaja. Kiitos Jeesus. Halleluja. Jeesus, sinä olet meidän todellinen puolustaja, mutta sinä lähetit Pyhän Hengen olemaan tässä ajassa meidän kanssamme. Ja me iloitsemme siitä, mitä Pyhän Hengen liikehdintä ja vaikutus tekee liikkuessaan tässä salissa meidän keskellä. Nähdessään meidän sydänemme salaisuuden saakka kaikki elämän tarpeet. Kaikki meidän sairautemme, vaivamme ja vaikeutemme, vanhuudestakin johtuva raihnauden. Jeesus, sinä huomioit tänä päivänä, koska sinä rakastat meitä. Jeesus rakas. Aamen.